Terve kaikille, täällä on Oskar ja tänään on torstai ja me ollaan menossa tänään Ruotsin matkalle semmoisella laivalla. Ja sori nyt, että on ehkä vähän huono valaistus, koska mä en nyt jaksanut noita studiovaloja laittaa ja meillä on myös vähän kiire. Ja muuten nää kesti aika kauan vetää noin. Ja mä muuten kävin myös parturissa nyt pari tuntia sitten, että mennään Ruotsia päin. Moikka vaan, että täällä kello on nyt joku semmonen 5 vai ehkä 7 ja me ollaan käyty syömässä ja nyt mä oon täällä hytissä ja täällä on aika kiva istua tässä, kun täällä on joku tämmönen show. Niin, että mä kävin tässä Tax Freessä ja mä ostin 3 suklaalevyä. Siellä oli semmonen joku tarjous. Ja sit mä ostin vielä tämmösen Dumle. Mitä mä syön nyt. Ja tää 2 paloa, mitä mä oon syönyt, niin tää on kyllä ihan hyvää, tai tosi hyvä itse asiassa, että nyt mä ehkä vähän katon kännykkää tai jotain showta ehkä. Me ollaan nyt oltu hetki semmosessa showssa, me ollaan vähän pingistä pelattu leikkihuoneessa ja silleen, ja me siellä otettiin semmoset jääjuomat, slushit. Ja mä huomasin just, että ne tekee tämän kielen tämmöiseksi siniseksi. I'm gonna fight them all. A 7-nation army couldn't hold me back. They're gone from my eyes, said to leave it alone. Ladies and gentlemen, the Great Gatsby Show Team! Nyt me tultiin pois sieltä ja mä kaadan pois nää loput, nää. Siellä oli mulla vähän jäljellä, koska tuntuu vähän, että se on vaan myrkkyä. No niin, kello on semmonen 9:30 ja mä oon jo aika väsynyt. Että jos me huomenna ollaan menossa jonnekin aikaisin jonnekin
aamupalalle, niin pitää varmaan kohta mennä nukkumaan. Että nähdään sitten huomenna aamulla. Huomenta vaan. Nyt ollaan täällä herätty ja me ollaan oltu syömässä aamupalaa. Ja me ei vielä ihan tiedetä, että mitä me halutaan tänään tehdä Tukholmassa, mutta nyt me aletaan kohta olla jo täällä sitten perillä. Nyt jatketaan vähän aamua. Moikka vaan, kello on 12:30 ja nyt me ollaan vähän täällä kaupoilla. Me Olensista ostettiin semmoset Adidas-housut mulle ja nyt me ollaan syöty semmoista frozen jogurttia ja nyt vähän jotain takkiostoksia täällä mun äidille. Shoppaillaan! Sauna on nyt valmis ja siellä ei oikein mahtunut ole yhtään siellä ammeissa ja nyt mä huomasin, että siellä ei tainnut saada kuvatakaan, että hyvä etten kuvannut siellä paljon. Nyt me ollaan menossa pingistä pelaamaan. Siellä oltiin pari tuntia silloin eilen ja se oli aika kivaa. Mennään sinne. Nyt on ilta, me ollaan käyty syömässä semmoisessa italialaisessa ravintolassa. Mä otin semmoista jotain buffaa siellä. Nyt me ollaan täällä keulassa. Mä yritin olla tässä ikkunan vieressä ja siellä ei kyllä näkynyt mitään, että mä en varmaan enää tänään kuvaa varmaan mitään. Niin, hyvää yötä. Huomenta vaan kaikille. Tänään on lauantai ja me ollaan noustu ja syöty aamupalaa semmosessa jossain buffassa. Ja nytten saa jo tuolla ihmiset mennä ulos. Että me lähdetään varmaan kotiin päin nytten jo. Mennään matkaan. Kyllä, näit oikein. Mulla kesti siis 35 päivää editoida tää video. Tänään on 3. helmikuuta. Mutta nyt mä kai kuitenkin julkaisen tän. Se on moro!